Tervehdys. Me ollaan Annukka ja Tommi Suompää, Harjavallan helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Tänään meidän aiheenamme on, mitä Jeesus tekee myrskyssä. Elämän vaikeuksien keskellä helposti unohtuu, että Jeesuksella on kyky auttaa. Niin kävi Jeesuksen opetus lapsillekin, jotka olivat nähneet monta Jeesuksen ihmettekoa, ja niin on käynyt meillekin Tommin kanssa monen monta kertaa. Luetaan Raamatusta, Markuksen evankeliumista, yksi tilanne. Ja mieti, mitä Jeesus tekee myrskyssä. Markuksen evankeliumi kirjoitettiin todennäköisesti evankeliumeista ensimmäisenä. Siinä on vain 31 sellaista jaetta, joita ei ole muissa evankeliumeissa. Markus esittelee enemmän Jeesuksen tekemiä ihmeitä kuin muut evankeliumien kirjoittajat. Ja tämä sama tilanne, jonka Tommi nyt lukee, löytyy muistakin evankeliumeista. Luen Markuksen evankeliumista sen 4. luvusta jakeesta 35 jakeeseen 41. Samana päivänä illan tultua Jeesus sanoi opetuslapsille, lähtekäämme toiselle rannalle. He lähettivät kansan ruotaan ja lähtivät Jeesuksen kanssa veneellä, jossa hän jo oli. Myös muita veneitä oli hänen matkassaan. Pian nousi kova myrsky ja aallot syöksyivät veneeseen niin, että se oli täyttymäisillään. Jeesus nukkui veneen perässä nojaten pään aluseen. Opetuslapset herättivät hänet ja sanoivat, opettaja, etkö välitä siitä, että me hukumme? Herättyään hän nuhteli tuulta ja sanoi järvelle, vaikene, ole hiljaa. Niin tuuli asettui ja tuli aivan tyven. Hän sanoi heille, miksi te olette peloissanne? Eikö teillä vieläkään ole uskoa? Heidät valtasi suuri pelko ja he sanoivat toisilleen, kuka tämä oikein on, kun tuuli ja merikin tottelevat häntä. Myrsky, elämän ongelmat, vaikeudet, mitä sanaa haluammekaan käyttää, voi tuntua ylitse pääsemättömän vaikeilta. Opetuslapset olivat nyt sellaisessa tilanteessa, kun luimme. Kun mä taistelin vähän alle 30 vuotta anoreksian oireiden kanssa, ajattelin, että Jeesus nukkuu. Monta kertaa olin sen valtavan ahdistukseni kanssa samanlaisessa tilanteessa kuin opetuslapset. Kysele Jeesukselta, etkö välitä, että minä kärsin, minä hukun. Ernst Peter Weldin on sanonut, ei vielä, ei merkitse, ei koskaan. Tämän ymmärtäminen voi tuntua erittäin vaikealta oman elämän mahdottomilta tuntuvien vaikeuksien keskellä. David joutui monien vaikeiden elämäntilanteiden keskelle, ja psalmeissa kuvataan niitä. Psalmissa 107 puhutaan 4 eri ihmistyypistä ahdistuksen keskellä ja siitä, miten Jumala pelastaa heidät. Vangituista, harhailijoista, vaivatuista ja ahdingossa olevista sekä myrskytuulen heittelemistä. Olipa onnettomuutemme miten paha tahansa, Jumala on voimallinen tulemaan avuksi. Hän on rakastava ja lempeä niille, jotka ovat vaikeuksissa. Monien vaiheiden jälkeen Jumala vapautti minut anoreksiaoireista ja tänään saan olla vapaa. Saan kokea hyvää oloa ruokailtuani, enää ei ahdista. Jeesus tyynnytti tuon elämäni myrskyn pitkän matkan kuljettuani. Älä menetä toivoasi sinäkään, oli myrskysi sitten mikä tahansa.
Luen psalmista 107, jakeet 28 ja 29. Silloin he huusivat hädässään Herraa. Hän vapautti heidät ahdingosta. Hän tyynnytti myrskyn ja meren aallot hiljenivät. Palataan vielä merelle opetuslasten ja Jeesuksen kanssa. Siihen hetkeen, josta luimme alussa. Galilean järvi, jossa he joutuivat myrskyn kouriin, on vuorten ympäröimä. Sen pinta on 212 metriä merenpinnan alapuolella. Maan poikki puhaltavat tuulet voimistuvat järven läheisyydessä ja aiheuttavat yllättäviä ja ankaria myrskyjä. Opetuslapset olivat hyvin kokeneita kalastajia, jotka olivat kalastaneet siellä ihan koko elämänsä. Tämä raju myrsky sai heidät kuitenkin hätääntymään. Opetuslapset tarvitsivat lepoa, mutta joutuivatkin ankaraan myrskyyn. Jeesuksen seuraajien tulee olla valmiita kohtaamaan myrskyjä kaikilla elämän alueilla. Joskus uskovan elämässä voi olla enemmän myrskyjä kuin tyyntä. Vaikeuksien keskellä voi nojautua kuitenkin Jumalaan, rukoilla häntä ja luottaa häneen. Hän auttaa toipumaan takaiskuista ja jatkamaan matkaa. Vaikka opetuslapset olivat eläneet Jeesuksen yhteydessä, he olivat aliarvioineet hänen mahdollisuutensa. He eivät ymmärtäneet, että Jeesus kykeni auttamaan myös heitä tuon valtavan myrskyn keskellä. Ajattelisimme, että tänäänkin moni aliarvioi Jumalan kykyä auttaa vaikeuksissa. Raamatun lukeminen avaa meitä ymmärtämään, että Jumalalle on kaikki mahdollista. Raamatun lupaukset ovat tänäänkin voimassa. Ja voidaan siitä oikein riemuita ja iloita. Kohan sanoa jollekin ystävälle, että Herramme koskettaa sinua parantaen. Maksa syöpäsi tulee lääkäreiden hämmästykseksi häviämään. Anna kaikki kunnia Jeesukselle Kristukselle. Hän on sinun parantajasi. Meillä on hyvä Jumala. Mitä Jeesus sitten tekee myrskyssä? Jeesus oli jo veneessä odottamassa poikia ennen myrskyn alkamista. Jeesus oli aivan levollinen, keskellä myrskyä. Jeesus toimi myrskyssä, kun sen aika tuli. Vaikene, ole hiljaa. Jeesus nuhteli tuulta ja sanoi järvelle. Ja tuuli ja meri tottelivat Jeesusta. Raamatun tutkijat ovat huomanneet, että Jeesus käytti samaa nuhdellut sanaa, kun hän käski ankarin sanoin ja komensi demonia, kuin mitä Jeesus nyt käytti tässä lukemassamme myrskykertomuksessa nuhdellessaan tuulta vaikene. Ikään kuin myrskytuuli ja meri yhdessä vastaisivat tuota demonia. Samaa sanaa käytetään myös psalmissa 104, jakeissa 6 ja 7. Sinä peitit syvyyden kuin vaatteella. Vedet seisoivat vuorten yllä. Ne pakenivat sinun nuhteluasi. Sinun jylinääsi ne kiirehtivät pakoon. Vaikka elämämme myrskyissä, vaikeuksissa voi tuntua, että pahan voimat kaatavat. Jeesus Kristus on aina pahan voimien yläpuolella. Jumala on kaikkivaltias, turvallinen isä, joka huutaa oikealla hetkellä myrskylle, tuulelle, sairaudelle, ahdistukselle ja niin edelleen. Vaikene, ole hiljaa. Jeesus oli levollinen
mutta hän toimi myrskyn keskellä. Meidänkin on hyvä toimia, hakea apua, kun sitä tarvitsemme. Ihmisten ja Jumalan apu eivät poissulje toisiaan. Dag Hammarskjöld on sanonut, älä punnitse jokaista askelta tielläsi, vaan kauas katsoen löytää perille. Muinaiselta ajalta Afrikasta, kun sota-aseiksi riittivät keihät ja nuijat, kerrotaan tarinaa kahden toisilleen vihamielisen heimon erikoisesta yhteenotosta. Toisen heimon päällikkö oli kehittänyt viestintäjärjestelmä, jonka avulla hänen käskynsä tavoittivat laajoille levittäytyneet taistelijat. Hän käytti rumpalia, joka viestitti sanoillaan halutut komennot sotilaille. Rummunsoittajan oli käsketty opetella vain kaksi soittotapaa. Toinen tarkoitti hyökkäystä ja toinen vetäytymistä. Kun sotajoukot lähestyivät toisiaan, mainittu päällikkö arvioi vihollisen armeijan liian vahvaksi ja antoi perääntymiskäskyn. Rumpali alkoi pärisyttää rumpujaan, mutta päällikkö havaitsikin kauhukseen oman väkensä nostavan sotahuudon ja käyvän hyökkäykseen. Kahakka sai kuitenkin yllättävän lopun, kun taistelun vaiettua havaittiin, että kooltaan pienempi joukko oli kukistanut perusteellisesti itseään paljon vahvemman armeijan. Johtajan perätessä rummun soittajalta selitystä omituiseen toimintatapaansa hän kertoi opetelleensa soittamaan vain yhdellä tavalla. Raamatussa kerrotaan, että Israelin taistelussa muinoin filistealaisia vastaan se joutui kerran kohtaamaan valtavan kokoisen vihollissoturin. Hänen puheitaan kuunnellessaan ja tavatonta kokoa katsellessaan armeija ajautui pelon valtaan. Sotajoukkoihin kuulumaton paimenpoika Daavid ei jäänyt ihmettelemään jättiläistä, vaan kävi Herran nimessä vihollista vastaan. Koljatti kukistui ja sinä päivänä Herran omat saavuttivat suuren voiton. Koen sanoa jollekin ystävälle, että sinä tarvitset uskoa oman elämäsi Goliatin kukistamiseksi. Pyydä sitä Herraltasi. Tämä tilanne, missä Daavid oli, on ihan verrattavissa siihen, kun opetuslapset olivat myrskyssä. Oli ihmiselle täysin mahdoton tilanne. Ei ollut mitään tehtävissä. Olen huomannut meidän perheen ja monien tuntemiemme ihmisten kohdalla, että Jeesus on läsnä ja auttaa ja sanoo myrskylle vaikene, ole hiljaa, kun sen aika tulee. Jeesus elää ja siksi ihmeet ovat tätä päivää. Pyydetään Jeesukselta apua elämämme ongelmiin. Filippiläiskirjeen 4. luvussa jakeessa 13 sanotaan, kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Jeesus haluaa vahvistaa sinua, jolla on tänään vaikeaa. Hän ei ole jättänyt sinua, vaikka joskus siltä tuntuisikin. Opetuslapsetkin pelkäsivät, että Jeesus vain nukkuu eikä välitä heistä. Jos sinun veneessäsi ei ole vielä Jeesusta, eli et ole vielä antanut elämäsi hallintavaltaa hänelle, tullut uskoon, niin nyt ihan tälläkin hetkellä voit sen päätöksen halutessasi tehdä. Jumala on rakkaus ja hän ei pakota sinua, mutta haluaisi, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja
tulisivat tuntemaan totuuden. Roomalaiskirjeessä sen luvussa 10, jakeessa 10, meille sanotaan, että sydämen uskolla tullaan vanhuskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Vanhuskauttaminen tarkoittaa sitä, että syyllinen julistetaan syyttömäksi. Valtava uutinen. Syyllinen julistetaan syyttömäksi. Jeesus Kristus kuoli kaikkien ihmisten puolesta vuodattaen verensä syntiemme anteeksi saamiseksi. Ja hän tarjoaa elämää maan päällä hänen kanssaan ja paikkaa taivaassa kaikille, jotka armosta vastaanottavat hänet elämänsä herraksi. Tänään tämän puheen kautta olemme halunneet muistuttaa sinua, että Jeesus hallitsee myrskytkin. Elämämme ongelmat ovat hänen hallinnassaan, kuten opetuslapset saivat omin silmin nähdä Galilean järvellä. Odota sinäkin Herraa, hän auttaa sinua. Sinun lapsesi ja perheesikin ongelmat ovat hänen hallinnassaan. Onneksi Jumalan huolenpito ei ole meidän tunteidemme vallassa. Jeesus ei ole liian aikaisessa tai liian myöhässä, vaan kairosajassa, eli Jumalan tarkasti suunnitellussa ajassa. Lopetamme psalmiin 33 ja sen jakeeseen 20. Meidän sielumme odottaa Herraa. Hän on meidän apumme ja kilpemme. Ja rukoillaan tässä, ystävät, lyhyesti yhdessä. Kiitos, Herra Jeesus, että sinä olet apumme ja turvamme kaikkien vaikeuksiemme, kaikkien ahdistustemme keskellä. Mikä se meidän elämän koljatti on, jonka kanssa joudumme taistelemaan ja painimaan? Onko se suuri minä? Jonkun ystävän kohdalla se voi olla se suuri minä, se koljatti, joka tulisi kaataa. On se sitten mikä tahansa. Sinunkin ystävä elämässä, sinun taistelusi, sinun vaikeutesi. Niin Herra, kiitos, että siellä autat nyt jokaista ystävää, niin kuin olet meitäkin auttanut. Kiitos, että meillä on turva suuressa Jumalassa. Kiitos Herra, että sinä olet apumme ja turvamme. Ja kiitos, miten autat monia ystäviä heidän taisteluissaan, sairauksissaan, vaikeuksissaan. Kiitos Jeesus, että saan siunata ystäviä, joilla on niin vaikeaa, että välillä on tunne, ettei jaksa elää. Kiitos Jeesus, että sinä annat tarkoituksen ja annat voiman mennä niiden myrskyjen ja elämän ongelmien läpi, mitä juuri nyt on menossa. Kiitos Herra, että saan myös iloita niiden kanssa, joilla on tänään iloa ja tyventä. Kiitos Herra, että sinä näet meidän jokaisen. Kiitos siitä, että sä olet kiinnostunut, mitä meille kuuluu. Jää siunaamaan jokaista, joka tämän videon näkee. Jeesuksen nimessä ja veressä tätä pyydämme. Ja kiitos sinusta myös, ystäväni. Hei vaan. Hei hei.